Tällä videolla kerron lyhyesti, kuinka iMovien valmis projekti saadaan tallennettua joko pilveen tai kameran rullalle. Kun projektisi on valmis, voit valita jakamisasetukset alhaalta keskeltä olevasta kuvakkeesta. AirDroppia suosittelen käyttämään, jos haluat esimerkiksi oppilaiden projektit omaan iPadiisi. Se on silloin yksinkertaisin keino. Seuraavaksi tutustutaan YouTuben jakamiseen. Eli kun klikkaat YouTube-kuvaketta, ohjelma kysyy ensin Google-tietojasi, kirjoitat siihen sähköpostin ja salasanan normaalisti. Kun olet kirjautunut YouTubeen, pääset lisäämään sinne tiedot, eli otsikon, kuvausta sille, kategoriaa, jos haluaa vaihtaa. Samoin tageja, niin ne löytyy helpommin ne videot YouTubesta. Kooksi suosittelen teräväpiirtoa tai suurta, niin video näkyy tarpeeksi terävänä. YouTuben jakamisessa varsinkin oppilasprojektien kohdalla on tärkeää miettiä yksityisyys, eli onko video kaikkien nähtäville julkisesti listaamaton, eli pelkän linkin kautta pääsee joku tietyt henkilöt sitä näkemään, vai onko se yksityinen, eli vain sinulla on siihen katseluoikeudet. Tämän jälkeen jaat projektin YouTubeen ja video on katseltavissa muutaman minuutin kuluttua myös siellä palvelussa. Muistutan kirjautua ulos tililtäsi, ettei se jää muiden käyttöön. iMovieen saa liitettyä myös muita pilvipalveluja, eli klikkaat muut kohdasta ja sieltä riippuen mitä ohjelmia iPadillasi on, niin esimerkiksi Google Driven ja OneNoten voi laittaa mukaan listaan. Eli nyt minulla on mahdollisuus jakaa projektini myös OneNoteen ja Google Driveen. Nyt myös OneNote ja Google Drive näkyvät jakamisohjelmien listalla. Google Driveen täytyy seuraavaksi kirjautua, eli valitset tuosta tuon painikkeen valitse käyttäjä, jonka jälkeen kirjoitat käyttäjätunnuksesi, eli sähköpostiosoitteen, ja salasanan vielä, sen jälkeen painat seuraavaa. Tämän jälkeen oma Drive-kohdasta voit valita jokin tietyn kansion, esimerkiksi johon haluat tallentaa projektin, ja painat lähetä nappia. Ja seuraavaksi tiedosto latautuu OneDriveen normaalisti. Muistathan kirjautua myös Google Drivesta ulos, eli painat sähköpostiosoitteestasi, valitset ylhäältä oikealta ylläpidä kohden ja valitse, että poista, niin tilisi kirjautuu ulos iMoviesta. Jos haluat videosi talteen omalle iPadillesi, painat tallenna videonappia vasemmasta alanurkasta. Tässäpä oli lyhyt ohjeistus iMovien projektin tallentamiseen. Toivottavasti tästä oli hyötyä. Kiitos.